pikkuhiljaa kaikki valmista. Väre Areenalla PK35 Vantaa laittaa hommaa liikkeelle. He valkopunaisissa asuissa Kuopion palloseura tutuissa keltamustissaan ja Miettusen vihellyksistä saadaan tämä homma sunnuntain osalta liikkeelle. Näin on tämä 90 starttailtu. Vierasjoukkue lähtee omaa hyökkäystään. 2-2 tasoitus tuli kulman potkusta. Jenkki toppari Päineen siinä välissä ja kauden ensimmäinen maali kansallisessa liigassa. Näin ollen hänelle. Kötperi oikean jalan keskitys jää hieman vajaaksi. Jää pyörimään tuohon 16 pintaan. Kröger hakee vasenta jalkaansa vapaaksi laukookin, mutta hieman menee noin 1,5 metriä. Jälleen siellä kulmaa antamassa Peukurinen edellisen tapaan. Lyhyttä vaihtoehtoa tarjoamassa. Hänelle pallo myöskin pelataan. Peukurisen keskitys tulee hyvin sinne boksin sisään. Koevas siellä. Toinen ottelu ei maalaja vielä toistaan seksi tälle kautta. Hyvin on myöskin tuo, nyt tulee sitä järkyttävä menetys, josta Kröger tekee lukemiksi 1-0. Ja kyllähän tämä on juuri sitä, mitä Jari Väisänen sanoi tuossa ottelun alustaneissa haastattelussa. Helppoja maaleja on heille tehty. Tässä tulee jälleen yksi samanlainen. Karmea sössi, mistä nyt sitten siellä omissa. Roosa Toivanen menettää kyllä luvattoman helposti palloja. Aino Krögerillä on kyllä helppo työ tehdä kauden 5. osuma. Kupsi vasenta laittaa korostin ennen ottelun alkua, mutta toistaiseksi näyttäisi tämä oikea laita hieman paremmin toimineen. Vlas on myöskin hyvin puolustanut tuolla omalla laidallaan. Nyt sitten saa Hartikainen Riston. Paukaus on hyvän mallinen ja menee vastustamattomasti sisään. Ei ole palaa tuossa laukauksessa Velma Oikarisella. Kupsi johtaa 2-0. Tähän otteluun avauskokoonpano on noussut Anni Hartikainen. Kauden toinen maali kas näin. Hinastuskuvista vielä uudemman kerran. Hyvä matala laukaus sinne. Samoilla 11-kolla molemmat jatkavat. Rautiaisen pitkä avaus Krögerille. Hyvä pieni siirto Bärille. Kauppila nyt olisi valtavasti tilaa vasemmalla Jakubovskilla. Kauppila pelaa kuitenkin Rotsille oikeaan laitaan ja sitten lähtee oikean jalan laukaus Rotsilta, joka menee hiuksen hienosti Velma Oikarisen maalin ohitse. Hyvä avaus Rotsi vastassa. Päriltä pystyy pallo, joka on erinomainen. Ei ole Kröger tässä tilanteessa paitsi, jossa kahdella nollaa vastaan, kahdella yhtä vastaan, mitä tekee Kröger. Hieman pitkä on tuo kosketus, pääsee nokikkaan siinä maalivahdin kanssa. Malttaa vielä syöttää Anni Hartikaiselle ja kylmää vettä saman tien vierasjoukkueen niskaan lisää. 3-0 Anni Hartikaisen tämän iltapäivän toinen maali. Syntyy kyllä tyylikkään vasta iskun päätteeksi Bäriltä. Erinomainen avaus Krögerille vasempaan laitaan. Hyvä jallitus Krögeriltä. Malttaa vielä syöttää täysin vapaana olevalle Anni Hartikaiselle. Ja hieman nukkuu tuossa tilanteessa Hartikainen eikä saa pelivälinettä itselleen. Nyt olisi PK:lla vasta iskun paikka. Painilainen Sevenius, hyvä pieni jättö siihen. Syöttökin tulee vielä Seveniusta kohti, mutta hyvin tulee Iina Rautiainen maalittaa vastaan ja selvittää tuon. Huono avaus Koiva, siltä se menee suoraan Appelqvistin jalkoihin. Ahtaa sen tilaa ja ajaa itsensä Appelqvist siinä ja menettää myöskin pallon. Kauppila, Begolli. Erinomainen on tuo Krögerille tuo syöttö Begollilta ja näin on Kröger nokikkaan siinä Oikarisen kanssa, mutta nukkuupa kyllä pahemman kerran nyt Aino Kröger. Pekoli tulee hyvin pelattavaksi tuohon 16 nurkille. Erinomainen on keskitys Krögerin Päineen välissä ja lukemat ovat 4-0. Nyt ei nuku sitten pieksemään pommittajaksikin sanottu Aino Kröger 16 sisällä, vaan nikkaa tyylikkään pääosuman. Oikarinen ei tuohon palloon, ei yllä sitten, ei millään. Tässä nähdään vielä tuo Begolin erinomainen keskitys. Se on niin sanotusti just eikä melkein Kröger Päineen välissä ja lukemat 4-0. Tällainen ratkaisu Kauppilalta ja rohkeasti lähti maalia hakemaan. Hyvin pelaa Ruuskanen tuon tilanteen ja saa siitä riiston muodostettua. Kauppila löytää Begolin sieltä, mutta albanialais laituri on paitsi, jossa lippu nousee. Ja tuosta vasemman jalan hyvästä sijoituksesta ei sen kummempaa muistoa historiakirjoihin jää.
tiukka tilanne se joka tapauksessa on siellä alakerran kautta Rautiainen. Kauppilaan kohti syöttö on vaikea näköinen. Siinä on sitten PK:lla nyt se kavennusmaalin paikka. Oikean jalan laukaus lähteekin ja lähtee komealla tavalla lukemiksi 4-1. Rosatulia Mikkola. Komea oikean jalan laukaus tuon pallon riiston jälkeen. Hyvä näköinen laukaus. Rautiainen on siinä käytännössä voimaton. Katsotaan vielä hidastettuna uudelleen. Upea, upea laukaus kyllä siinä. Kova takaiskumaali kyllä myös Rautiaiselle, joka muutoin on verrattain vähillä töillä päässyt. Ja nyt sitten tulee tuollainen melkoisen hyvä laukaus tuohon ottelun loppuun. Rautiainen tuossa voimaton ja näin ollen lukimiksi 4-1. Maali tälle kaudelle 9. ottelu. Samaan aikaan on jo Kuopion palloseuraboksissa ja 5-1 lukimiksi täräyttää Anni-Maija Kauppila. Boksin sisältä, samalla kun tällä tilastoja käydään vielä läpi. Välitön kuitti kotijoukkueelta. Pekolilta hyvä kuljetus. Boksin sisään syöttö ja oikea jalka puhuu Kauppilalta hyvää. Varmaa kieltä aivan tuonne tolpan juureen. Miettunenkin jo siellä katselee kelloa siihen malliin, että taitaa tämä peli olla paketissa. Näin myöskin käy. Ja Kuopion palloseura voittaa varsin selkeästi ja ansaitusti tämän kamppailun 5-1.